Mä ja mun sisko asutaan eri kaupungeissa. Mä Tampereella ja mun sisko 2 tunnin päässä Turussa. Niin arvatkaa, missä me vietetään tämä päivä? Helsingissä. Et arvannut. Mutta me mennään siellä koulun kevätjuhlateemaisiin bileisiin. Niin mun mielestä jompikumpi näistä voisi olla koulun kevätjuhla. Mä otan nämä molemmat mukaan ja päätetään siellä sitten, kummen mä laitan. Me ollaan siis ihan hotellissa yötä, niin mennään nyt tsekkaa sisään. Mä ajoin just parkkihalliin ja se oli hankalaa, mutta mä selvisin tänne naarmuttamatta mun autoa. Ai että. Helsinki! Täällä ollaan. Maija tulee tänne ihan parin minuutin päästä. Ja sit meidän pitää jo niinku vartin päästä yli lähteä, koska me ollaan jo käytännössä myöhässä. Muistin tossa hauskan jutun, että mä en ottanut mitään hupparia tai mitään takkia. Ja illalla tulee varmaan aika kylmä, niin mä joudun vaan jäätymään. Ellei tossa matkalla ole jotain kirpparia tai Maijalla sattumalta ole 2 takkia. Tampereella oli 27 astetta ja täällä on vaan 21. Mut on aurinkoista, niin ei voi valittaa. Tää on musta ihan söpöhuone. On tietteks tätä taidetta. Jotenkin tämmöisissä ketjuhotelleissa on aina tommosia random ass taideteoksia. Jos jostain valittaisin, niin vessan toinen lamppu ei toimi. Yes, it's arrived. Toi on sun kevätjuhla-asu. Eikö mä vaihdan vaatteet vielä. Ah, mut noi kengät on tosi kevätjuhla. Mä näytän, että mä siltä, että mä oon menossa hautajaisiin. Tai sit sä oot kevätjuhlas se äiti, ketä on siellä niinku. Shut up! Alright, alright. Kevätjuhla-asu vaihto. Tässä on meidän mekot. Sitten mulla on kenkävaihtoehtoja 2. On mustat balleriinat ja sitten on tämmöset isot kengät. Mä päätin jo, että mä laitan isot kengät. Katsotaan, ehkä laitan tämmöset pitkät sukat sinne alle. Mulla on myös 2 laukkua. Slay queen purr. Tää ei oo niin paljon kivin kevätjuhla kuin vois olla, mutta... Ei kun näin, oot. Niin tota... Mun polvet on naksunut. Tässä vieressä on uffi, niin sieltä voi ostaa takin. Sitä kiva. Meinaa eksyä. Kiva paita kyllä. Juhlat alkoi 1,5 tuntia sitten, niin tässä tämmöseen ei nyt olisi aikaa, mutta takki pitäisi löytää. No toi on ihan hyvä mun mielestä. Takki kopattu. Me käytiin äsken hakemaan 1 seltzerit. Eipä kysytty henkkareita muuten kummaltakaan. Me ollaan niin vanhoja. Me näytetään 30-siltä. Kummitus. Mä en osaa käyttää metroa. Pyöräytettiin onnenpyöritystä, niin me saatiin molemmat tämmöset pussukat. Me voin pitää niistä haul sitten huomenna. Jaahas. Siitä tuli kuulkas myöhään tulla kotiin. Jos aamupala kuuluu, aamupalalle mennään. Mulla ei ole mitään muuta vaatteita mukana. Korkkarit ja mekkoit aamupalalla. Now we are leaving. A bit rapea kaleleike, but we are leaving. Mä näytän silti, että mä oon menossa hautajaisiin. Arvatkaas, mitä minä hain. No matchaahan minä hain. Matcha Crewsta ihan. Siellä oli kuulkaas paljon porukkaa. Oli hemojono, istuin ihan kuumassa autossa odottamassa. Kyllä, kyllä. Lopetanko? Ei. No. Vähän olisi voinut sekoittaa paremmin. Se näkee tuolta pohjasta. Nyt kelpaa ajaa Tampereelle. Nyt voi laittaa pois. Eilen oli siis niin hauskaa, että me tultiin 5:ltä vasta kotiin. Tiesittekö, että mikään juoma ei hittaa niin kovaa kuin Hesen tai Mäkkärin vesi jäillä? Eikö matcha? Ei matchikaan hittaa näin lujaa. Tää on mun lempijuoma. Katso taas, minkä kynsilakan mä sain. Ja tän lisäksi mä haluan haulaa teille tän pussin, koska mun piti silleen läpäl kävästä kirpparilla ja sit yhtäkkiä mä löysin niinku eniten tavaraa, mitä mä oon löytänyt koko vuonna kirppareilta. Tää on tämmönen vähän holografinen. Ja tykkään kyllä holografisesta. Siis eilen mä luulin silleen, joo, mä näytän nyt varmaan hyvältä, kun mä kävelen täällä ympäriinsä. Sitten Maija otti mun takaraivosta kuvan. Mä olin ollut tämmöisellä kampauksella koko illan. Niin tästä opimme sen, että pitää katsoa myös, että näyttääks hiukset hyvältä takata. Niin söpöt tämmöset puman housut. Loukiina on jo vähän likaset, koska mä käytin näitä kerran.
Jatketaan pumalinjalla. Näihin on mennyt myös kissan karvoja jo. Mut mä oon halunnut tämmösiä lyhyitä shortseja. Täydelliset kaprit. Koska kaprit on nyt tullut kovaa vauhtia ja mä oon siinä mukana. Toiset kaprit. Tämmöset kaprit. Ja vielä tämmönen paita. Tässä näkee hintalappukin vielä. 3 euroa. Ja siis nää kaikki maksoi joku 3 euroa. Sori, tän viikon video nyt oli vähän tämmönen lyhyemmän puoleinen, mutta sainpa hän videon postattua. Niin nähdään ensi viikon torstaina toivottavasti vähän pidemmällä videolla.